Vaikka mä oon sanonut, että tää ei ole ollenkaan mikään esitys, mua vähän jännittää. Mä en tiedä mistä se nyt johtuu. Taiteiden elämystorilla esitellään kulttuurihyvinvointiyhdistys Esteetön ry:n taivalta alkuaskelista nykyhetkeen ja tulevaisuuden luovuusloikkiin. Juhlimme ilolla yhdistyksen toiminnan päättämistä ja siirtymistä uudistaviin askeliin, joissa taide ja kulttuuri tavoitteellisesti rakentavat yhteyksiä uusiin toimintaympäristöihin. Ja täällä me saadaan tutustua luoviin taitajiin, jotka kuljettavat meidät moniaistisen taideelämyksen äärelle. Ja lähtökohtaisesti kaikki, mikä tehdään läsnä ollen, on meille täällä tanssia ja taidetta parhaimmillaan. Näin yleisö on osa yhteistä juhlataideteosta. Annetaan rohkeasti kehoillemme tilaa aistia ja valmistaa yhteistä tarinaa. Inspiraation luettua valmista 800 siellä on opettajia. Se, että miten oman työssä voi löytää uudestaan, se on aika jännissä sieltä. Mä löytin sen yhdessä. Mä oon tällaisesta tanssin ja teknologian yhdistyksestä nimeltään Taikavox. Me ollaan tehty Esteettömän kanssa yhteistyötä aika monta kertaa ja me halutaan tuoda kulttuuria ja teknologiaa kaikille ihmisille ja miettiä, että miten yritykset voi hyötyä siitä, että ne saa jotain, mikä on ainutlaatuista heille tehtyä, heidän tuotteisiin palveluihin. Mitä se voikaan olla? Ja tällaiset, kuten Esteetön, niin tällaisia me tarvitaan paljon enemmän ja me tarvitaan niitä koko ajan. Teille kiitos. Luuletko sä, että meidän luovuusloikka voisi nyt olla hyvä homma? Mä funtsin, että se on sellainen tarvittava ja vähän niin pakollinen homma. Joo. Ja musta tuntuu, että me ollaan nyt semmoisessa kohdassa, että semmoinen verkostoyhteistyö alkaa ihan oikeasti vähän olemaan. Että me pystytään auttamaan toisiamme ja yhdessä viemään eteenpäin asioita. Mä oon ihan samaa mieltä. Sellaista, joka on saavutettavaa kaikille, ei jätä ketään ulos. Kaikki pystyy nauttimaan siitä ja sit siitä tulee hyötyä. Niin mä ootan. Hyvä. Kiitoksia.